Mehän muutettiin 2005 Karkkilaan ja sinä soitit sinne metsäautoyhdistykselle. Niin, mietis, siitäkin on jo aika kauan, 2005. Kohta 20 vuotta. Joo. Ja olihan se semmoinen aika erilainen ja erikoinen tapaaminen toista. Jotenkin alettiin tutustumaan niin kuin enemmän ja enemmän. Ja hänestä Niin, ja se tuli hyväksyi tavallaan meidät. Niin, ja sitten tuli enemmän niin kuin semmoinen ystävyyssuhde kuin vaan semmoinen joku tuttavuus. Tai polttopuitten hankintapaikka. Tapasitteko te siellä Krampakassa ekan kerran? Joo. Siellä me tavattiin joo. Mä menin joskus työpäivän jälkeen tapaamaan häntä, kun soitin ensiksi. Ja hän tuli siinä pihalla vastaan ja sitten kysyin ja selvitin asian ensin, että minkä takia on tullut. Ja sitten hän sanoi, että lähdetään heti katsomaan. Ja sitten hän lähti näyttämään semmoista aukeata, josta hän oli myynyt talvella just puut ja sinne oli jäänyt hirveästi kaikennäköistä puunlatvaa ja vähän tuulenkaatoja oli siinä aukun reunassa. Ja siellä sitten tavattiin ensimmäisen kerran. Se sanoi, että hän on tehnyt sitten Karkkilan kaupungille testamentin ja Karkkilan kaupunki tietää, että hän on testamentinut kaiken sinne. Ja hyvä näin. Mutta hänelle Karkkila oli kaikki kaikessa. Se oli niinku ihan sydämen asia. Joo. Ja jostain syystä Karkkilan kaupungin henkilökunta ilmeisesti vielä erityisen. Joo. Niin, kyllä. Eli hän testamenttasi sen tilan, että siitä tulisi Karkkilan kaupungin työntekijöille vapaa-ajan viettopaikka. Joo. Ja sitten hänellä oli se asunto-osake, jonka hän toivoi. Se toivomus oli, että vanhukselle, joka tarvii hissiä, vuokrataan. Ja sitten hänellä oli tilillä varoja, joista ilmeisesti testamentissa oli, että kaupunki saa käyttää parhaaksi katsomallaan tavalla. Ja kaupunki on nyt katsonut sitten, että niillä rahoilla on hyvä rakentaa tämmöinen puisto, senioripuisto, joka on nimetty nyt Sirkan puistoksi. Ja myöskin sitten mulle tuli vielä myöhemmin yllätyksenä, että myös nuo kuntoportaat, jotka rakennettiin tuonne Harjun rinteeseen, niin ne on myös niillä varoilla sitten rakennettu. Mitäpä Sirkan tunteneena ajattelette siitä? Mitähän Sirkka itse olisi ajatellut näistä? No en mä usko, että se olisi ainakaan hanttiin laittanut, koska se ehdotti yhteen aikaan, kun se lentokenttä sitä sulettiin, niin se uhkasi, että hän voi ilmoittaa, että Seutula, eikö se ollut, että jos se suletaan, niin hän voi myydä Rampakan kaikki metät ja veitään sinne se lentokenttä. Sillä oli tämmöisiä ihan omia juttuja, että ehkä se olisi ollut varmaan innossa, vaikka ei itse tuskin olisi kyennyt. Ja kyllähän hän harrasti kuntoilua. Hänellä oli, kun hän istui tuolissa ja en tiedä kuinka paljon hän katseli TVtä kotona loppujen lopuksi, mutta hänellä oli semmoinen heinäseipään pätkä, semmoinen aika paksu. Ja hän sitten aina teki jotain käsilihasliikkeitä varmaan sillä jumppaliikkeitä sillä heinäseipäällä. Ja sitten hän esitteli meillekin kerran, kun mä ehkä vähän ihmettelin sitä, että mikä se ihmeen keppi tää on. Niin sitten hän kertoi, että tämä on kuntoiluväline. Ei ollut suuret hautajaiset. Oltiin ainoita. Sitten ei meitä montaa ollut. Sosiaalityöntekijä
Sitten oli se Kasken Jukka. Ja me, Joo, oliko se niinku hänen äitinsä? serkun poika. Niin. Joo. Mutta semmoiset pienet ja sinä siunasit sitten, kun ei ollutkaan pappia eikä... Joo, ja laulettiin yksi laulukin. Se oli jotenkin vähän niinku silleen karu. Mutta Karu aika se niinku, viimeinen. tuli niinku ensimmäiseksi mieleen, että miten ihminen on niin yksin Niin. ja jää loppuajaksi yksin. Sitten katosi tuhkat ja niitä etittiin ja Niin, sekin oli vielä vähän kummallinen kuvio. sitten ne löytyy seurakunnan kylmiöstä ja Ja sitten kauhealla kiireellä ennen perunkirjoituksia niin käytiin viemässä ne sitten sinne Raampakan metsään. Mitäs hän sanokaan niistä? niin, että et sitten pölläytä niitä vastatuuleen vaan myötätuuleen, että ette sitten vuostolkulla sano, että vielä hän hyppi silmistä. Kertoo hänen huumorinsa Niin. aika paljon. Kyllä.